Praying in the chapel, the tears I shed were tears of joy. I know the moon can Tässä on sitä häälupa. Kelle sitä piti antaa? Kaatolle Elvikselle. Witness. Ei hitto, mehän tarvitaan todistaja. Do you need a witness? I can help you out. I have done it so many times, you wouldn't believe it. Otetaan toi limusiini todistajaksi. Kauhean virallista. Kulta, hei, tää on leikkiä. No mut mihin me tarvitaan sit häälupa ja todistaja ja vaikka mitä? Ootko nyt varma, että ei ole voimassa Suomessa? Hei, kato nyt noitakin. Voiko tää olla virallista missään muualla kuin Jenkeissä? No ei varmaan voi. Mitä sä meinaat? Ostaa mun vanhemmille. Ai käyttämällä niiden firman rasvoja vai? Mulla on suunnitelma, jonka avulla mun tyhmät vanhemmat ehkä vihdoin oppii, että kaikkea ei saa rahalla. Salin kuningatar mua ei mitkään pikkupomot rupea pomottelemaan. Se Isola vielä katuu, että sä pääst esuttumaan. Nyt kuule, mulla on jossain täällä sellainen Hei, istu nyt alas, mä hoidan tän. Kiitti, tosi paljon, hei kiitti. Sulla taitaa olla muitakin ihailijoita kuin minä. En mä halua puhua siitä. Laaja kelpaa, mutta lahjoittaja ei. Voi tämä ihminen, tämä ei halua mulle mitään muuta kuin pahaa. You look like an angel, walk like an angel, talk like an angel, but I got wise. You're the devil in disguise. We are gathered here today to join you in holy matrimony. Asapulaka, do you take Jenny Vanio to be your lawful wedded wife, to love, honor, comfort, and cherish her from this day forward for as long as you both shall live? Yes. Eikö se ole I do, kun kaikissa elokuvissa ainakin on? Ai niin. I do. Jenny Vanio, do you take Asapulaka to be your lawful wedded husband, to love, honor, comfort, and cherish him from this day forward for as long as you both shall live? I do. I now pronounce you husband and wife. You may seal your promises with a kiss. You look like an angel, walk like an angel, talk like an angel. Rakastan sua. You're the devil in disguise, or as you are, devil in disguise. You fool me with. Oven alta kajasti valoa, mä ajattelin, että nukut sen. Et sä saanut unta? Pyörii se onnettomuus päässä kuin elokuva. Tuu sisään. Itse asiassa mä ajattelin kysyä, että olisiko sulla mitään unilääkettä tai jotain. Ei. Mä oon joutunut käyttämään semmosia enää pitkään aikaa. Mitäs suussänky? Haluatko kokeilla? Vähän saa kaistua. Sä oot tullut niin kauhean ymmärtäväinen mua kohtaan. Mä en tiedä, miten mä ikinä. Mä haluaisin. Mitä sä haluaisit sanoa? Mä haluaisin sanoa.
Sori, että mun vanhemmat on idiootteja. No, mutta ethän sä niille mitään voi. Mä vihaan niitä. Ihan kun niillä olisi oikeus kohdella sua ja kaikkia muita, mitä niitä huvittaa. No mä uskon, että elämä opettaa. Kaikki, jotka kohtelee toisiaan väärin, saa lopulta sen, mitä ne itse ansaitsee. Sä oot niin oikeassa. Hobbyhall.fi. Joulukuvaston saa myös R:ltä.